Moikka kaikille ja tervetuloa näköjään meidän yhteiseen videoon, kun nyt tähän tulit tähän viereen. Mä ajattelin tehdä vihdoin video vähän liittyen tekniikkaan. Ja mulla kysytään ihan jatkuvasti, että millä kameralla mä kuvaan, mä otan videokuvaa, onko mulla eri kamerat, mitä objektiiveja käytän, minkälainen läppäri sulla on, mikä kännykkä sulla on ja näin edespäin. Joten päätin tehdä nyt tämmöisen videon, missä saatte kaikki noihin kysymyksiin vastaukset. Ja tässä onkin aikamoinen kasa näitä juttuja. Totta kai tää toinen kamera, millä mä kuvaan videota, on tässä, joten jossain vaiheessa videota tulee, voi olla, että tää videon värit ja tälleen muuttuu jossain vaiheessa, koska mä joudun vaihtaa toisen kameran tämän tilalle, että mä voin näyttää tätä kameraa. Mutta mä vaikka näytän noi videokamerat enemmänkin lopussa, niin keskitytään nyt muuhun ja aloitetaan vaikka muusta kuin kameroista, eli mun läppäristä ja kännykästä. Kännykkä mun itse asiassa vaihtui ihan alle kuukausi sitten, mutta mä oon nyt yli vuoden jo käyttänyt niin kuin Huawei Mate-sarjan puhelimia. Ja tää on nyt uusin Huawei Mate 9 Pro. Mutta mä oon sen verran tykästynyt tän kameran lalta, että mä oon itse asiassa käyttänyt tän kameraa jopa mun Instakuviin, mitä mä yleensä tee. Never. Ja kännykkä on mulle yksi ehkä tärkein työväline ihan senkin takia, koska tää on oikeesti mun kädessä tai vieressä 24/7. Mä oon koko ajan sähköpostilla. Mä muokkaan tällä kuvia. Mä käytän semmoista ohjelmaa kuin Facetune. Ja Facetunella mä muokkaan kaikki mun instakuvat. Eli tossa on Facetune. Ja siinä näkyy esimerkiksi tää mun viimeisin instakuva, mitä mä just tällä muokkailin. Sitten mun läppäri, joka on itse asiassa ihan uusi perheenjäsen, ollut mulla vasta alle viikon. Ja mä tosiaan sain yhteistyön merkeissä nyt Asukselta niiden uusimman ja ehdottomasti näteimmän ja kauniimman koneen, jota mä oon hetkeen nähnyt. Oisitte nähnyt mun reaktio oikeesti, kun mä ekan kerran näin tän ja avasin tän laatikon. Siis tää on niin pieni, niin siro ja niin kaunis, että mä en oikeesti voinut kuvitella, vaikka mä näin tästä kuvia. Mutta tää kyllä täytti kaikki odotukset. Eli Asus ZenBook 3. Eli tää on tämmönen kaunokainen. Ja tää on mulle aivan superhyvä, koska mä oon semmoinen, että mä tarviin pienen, mutta ei liian pientä kannettavaa. Se pitää olla tosi kevyt, sen pitää olla aivan super tehokas. Ja sen pitää olla myös semmonen, että se mahtuu vaikka minne. Esimerkiksi kattokaa miten ohut tää on. Ja tää painaa alle kilon. Esimerkiksi mä matkustan kuitenkin välillä pitkiä matkoja, välillä lennän ulkomaille, niin mä kannan oikeasti läppäriä tosi paljon mukana, niin mä tarviin myös, että se on semmonen tosi kevyt ja kompakti. Ja itse asiassa tässä läppärissä ja mun kännykässä on ihan samanlainen toi laturipiuha. Eli se on semmonen piuha, joka lataa nää ihan supernopee. Mä oon kuitenkin oikeesti aika vaativa läppäreiden suhteen. Ja ehkä miksi mä oon ollut tyytyväisin tähän, koska mä tykkään Asusten läppäreistä. Mulla on ollut niitä muutamia, niin tässä on kyllä ehdottomasti paras ja kirkkain näyttö. Okei, tässä on melkein kaikki hyvät puolet niin kuin parempia kuin niissä edellisissä, että on oikeesti paljon nopeampi. Latautuu ihan supernopeasti, mutta se, että tää näyttö on ihan superkirkas. Ja esimerkiksi mullakin on kuitenkin kuvanmuokkausohjelmia, niin tää niin kun pyörittää niitä hyvin nopeasti eikä takkuile niiden takia. Ja mut kysytäänkin kuvanmuokkausohjelmia, niin mä tykkään käyttää Lightroom 6, mikä on sitten semmonen vähän vaativampi muokkausohjelma. Mut sitten on semmonen ilmaisohjelma paint.net, jonka pystyy lataa siis ihan ilmatteeksi googlettamalla. Mutta sitten kun lataa, siihen tulee se perusohjelmat, mutta mä käytän kaikki juttuja, mitä ei ole siinä valmiina ja ne pitää lataa erikseen ja siinäkin mä tarviin aina Sampan apua, että se osaa lataa mulle ne. Niin se on semmonen, mitä mä käytän tässä tosi paljon. Mulla on oikeastaan 2 muokkausohjelmaa ja Lightroom 6 on sitten maksullinen, vähän niin kuin Photoshop. Ja tän itse asiassa tuli mukana tämmönen oma kirjekuorilaukku, mikä on superhyvä, koska mulla ei olisi ollut tälle mitään niin kuin suojaa valmiiksi. Sitten hypätäänpäs kameroiden sekaan. Mulla on siis 3 kameraa, mitä mä käytän. Jokaisessa on oma linssi, plus mulla on vielä 2 linssiä, jota mä käytän sitten välillä. Mä oon todellakin Olympus-tyttö ja mä rakastan heidän tätä Olympuksen OMD EM1. Eli tää on vähän tämmönen isompi kamera, mutta silti tosi kevyt ja pieni ja menee oikeasti munkin niin kuin laukkuun kuin laukkuun. Ja tätä nyt mä oon käyttänyt melko pitkään ja tässä mulla on aina kiinteä 25 millinen ja sekin on aika valovoimainen. Ja itse asiassa mulla on tässä hihnana mun St. Laurent-laukusta oleva hihna, koska mä en sitä siihen ikinä käytä, niin se on nytten tän jatkeena sitten. Mutta on se, millä mä kuvaan oikeastaan ihan kaiken. Siis Instagrami, blogi, ihan kaikki. Täällä otan aina kuvat ehdottomasti, että kaikki muut kamerat on sitten videokuvaukset, niistä ei vaan tuu samanlaista ihan kuvaa, että mä vaan rakastan tätä ja osaan käyttää tätä. Ja tää 25 millinen on ihan mun lemppari, siis se menee ihan kaikkeen. Mä käytän tätä siis ruokakuviin, instakuviin, meikkikuveihin, asukuviin. Oikeastaan ainoa mihin mä tätä en käytä on semmosia laajoihin kuviin vaikka huoneesta
tai ulkomailta, jos haluaa jotain isompaa kuvaa, että enemmänkin niin kuin ihan kaikkeen paitsi semmosia ison tilan kuvia, että sitten mä käytän kalan silmää tai laajakulmaa niihin. Ja sen kanssa käytän pelkästään näitä kahta sitten välillä, eli laajakulmalinssi ja kalan silmälinssi. Eli tää on kiinteä 12 millinen ja tätä mä käytän oikeastaan enimmäkseen semmoseen, että jos mä otan selfieitä mun yhdellä kameralla, kun saa käännettyä sen näytön, ja sit mä otan tämmösiä kuvia, niin sit tuntuu, että tulee silti aina liian läheltä, niin sit mä laitan tän, niin siltä saa niin tosi hyviä selfie-kuvia otettua, mutta enimmäkseen asuntokuvailuun ja semmoset. Tosi paljon niin kun himassa käytän tätä, että harvoin otan minnekään matkalle. Silloin kun mä menen matkalle, keikalle, ulkomaille, minne tahansa, niin sit mä otan kalan silmälinssin, koska sillä vaan saa niin mun makuuseen fiiliksen paljon makeammin vielä. Jotenkin kun saa sitä niin kun taustaa ja ihmisiä paljon enemmän kuvaa. Mutta mä rakastan tätä kalan silmälinssiä, siis tätä ilman mä ei voi enää mennä festareille tai ulkomaille. Ja ainoa kamera, mikä ei sit Olympukselta, on tää pikku Canonin, joka on G7X. Tämä hankin sen takia, kun mä etin tosi pitkään vlogiin tarkoitettua kameraa, koska täällä millä mä kuvaan himassa videoita. Tää on ihan superhyvä, tässä on niin hyvät kaikki kuvalaadut ja tälleen. Mutta mullakin on tässä niin hyvä linssi, että on vaan ihan järkyttävän painava, niin siitä ei voi kantaa laukussa ja kuvaa tälleen. Siinä menee oikeasti niskat. Niin mä tarvitsin jotain niin pientä, niin semmoista kevyttä kameraa, mitä mä en oikeastaan käyttäisi mihin muuhun kuin vlogin kuvaamiseen. Ja sitten tää on ollut semmonen, mikä nyt monilla vlogkaajilla on ollut. Ja mulla oli tää Canonilta lainassa tässä syksyllä. Ja mä rakastuin tähän niin paljon, että sen 2 kuukauden lainan jälkeen mulla oli ihan pakko hankkia tää itse. Koska tässä on niin tosi hyvä kuvapakaus. Ja tässä on tosiaan tää kääntyvä näyttö. Kaikki pakolliset. Ainoa miinuspuoli, mikä tässä on, mikä ei ole tavallaan miinuspuoli, mutta on, koska mä kuvaan pelkästään videoa tässä, niin tästä myös kuluu akku melko nopeasti, eli mun on varmaan itse pian hankittava tähän vara-akku, mitä mä sitten kannan mukana. Mutta kun kuvaa koko päivän videota, niin se ei pakolta kestä ihan koko päivää, mikä on täysin myös ymmärrettävää. Ja sitten tämä, millä kuvaan videoita tälleen himasta, jos en tarvi kameraa mukaan. Vaihdetaanpas tämä toon tilalle, niin näette vähän tässä eroakin. Noin ja vaihto. Eli kuten näette, tässä ei tälleen valossa istuolta sohvassa, tässä ei ole todellakaan niin hyvä valo ja tarkkuus, kuten tässä mun Olympuksessa. Mutta tää Canon, mikä nyt kuvaa tätä videoa, niin on kyllä ihan loistava My Dayssä. Paljon parempi kuin tämä. Ja tää on taas paljon parempi sisätiloissa ja tämmöisissä paikalla olevissa videoissa. Eli mulla on tämmönen Olympuksessa Penlite PL6, missä on myös käännettävä näyttö, jotta näen itseni totta kai kun kuvaan. Ja noissa uusimmoissa Penliteissä tosiaan kääntyy alaspäin se näyttö, niin mulla on tää vanhempi malli, koska tää kääntyy ylöspäin. Ja jos se kääntyy alaspäin, niin se menee tohon kameran jalkaan, enkä sitten näe itseäni. Mulla on tässä 12-40 millinen, eli tätä pystyy säätää. Mä säädän tätä oikeastaan silloin vaan lähemmäs pelkästään, jos mä kuvaan jotain tiettyä meikkikohtaa, että muuten mä pidän tän ihan niin kuin tapissa, että näkyy mahdollisimman paljon videokuvaa. Ja tässä on sitten Olympuksen erillinen mikki, mikä lähtee tästä. Ja mä aina kiinnitän sen tänne hihnaan, että se ottaa ääneen mahdollisimman läheltä mun niin kuin suuta. Muuten se ottaa sen tästä, että senhän voi kiinnittää myös tohon. Mutta silloin se ottaa helposti kaikki tämän kameran raksutukset ja tämmöiset turhat äänet, mitkä ei sit kuulosta sillä videolta hirveän kivalta. Ja tässäkin on tämmönen tosi kiva hihna, tai itse asiassa Olympuksen oma hihna, koska Olympuksella on mun mielestä aivan super kauniita laukkuja ja hihnoja. Että kameran laukkuja mä en oikeastaan edes käytä, koska mulla on aina semmoisessa tietynlaisessa pussissa, mikä on mun laukussa. Mutta nämä hihnat on aina mun mieleen. Mutta pakko vaihtaa takaisin, mä en kestä katsoa tätä kuvan laatua, kun se on yhtä kiva kuin tää. Paljon parempi. Mä ajattelin, että tää on tämmöstä vähän kivaa erilaista videoa teille, ettei ole aina höpöttely ihan pelkästään tavallaan mistä turhasta, vaan saatte myös välillä vastauksia teidän kysymyksiin, varsinkin tämmöiseen, mitä oikeasti kysytään ihan hurjan paljon. Toivottavasti tästä videosta oli apua, toivottavasti saitte infoa, ja ensi keskiviikkona oli jotain tulossa. Videota varmaankin, en nyt muista mitään, liittyy meikkaukseen. Oikein mukavaa sunnuntai-iltaa. Moi moi!